mutta Vartiainen pääsee polkemaan tästä vastaan. Vartiainen jo, oi. Siinä on upea perstaklaus Ville Leskiseltä. Ja aplodeja saattaa tulla ujosti jopa lahtelaisyleisöltä, sen verran näyttävää oli tämä Ville Leskisen taklaus. Ja Kölli, oliko yksi kauden hienoimpia? No siis mun mielestä ehkä jopa hienoa. Se oli niin vanhan liiton ja niin kuin, tuli joku 70-80-luku tuossa mieleen ja niin puhdas.